Tervehdys taas, rakkaat lapsukaiset. Tänään meillä on eeppistä ja opettavaista storytimea. Tosin tää on kai viimeinen alkoholiin liittyvä tarina, mitä mä omistan, joten nauttikaa tästä. Ja taustalla oleva peli on varmaan oikeasti vanhempi kuin 99% mun katsojista. Mä olin tapahtumisaikana tyyliin 15 ja oli kaunis päivä johonkin aikaan vuodesta, koska mä en oikeasti muista. Mä olin kuullut tyyliin Facebookista tai jostain, että mun isä ei olisi kotona ja meillä olisi isän kämppä tyhjänä, joten mä päätin eeppisenä pärinäveetinä lähteä käppäilemään isän kämpille. Isän talossa mä sitten huomasin totta kai viinakaapin ja päätin, että olisi aika ebin ottaa vähän juomista mukaan. Kuten saatatte muistaa mun toisesta alkoholistorytimeista, niin edellisellä kerralla mä olin ottanut vähän joka pullosta juomaa, mikä maistui aivan täysin hirveelle, joten mä päätin tällä kertaa ottaa vain yhdestä pullosta juotavaa. Mun isällä oli muistaakseni melkein täysi pullo jaloviinaa, ja se oli vielä semmonen oikein kunnon joku juhlapullo, mikä taisi olla jälkeenpäin ajateltuna aika kallista, koska siinä oli puukorkkia kaikki. Ja mä päätin sitten ottaa vähän hörppyä mukaan. Tämän tietysti mä toteutin suurella oveluudella, ja mä otin kuvan pulloista ennen kuin mä siirsin mitään, että mä saan ne varmasti samalle paikalle kuin missä ne viimeksi oli. Ja mä kaadoin varovasti vähän juotavaa muovipullon pohjalle. No, sitten mä eeppisissä pärinöissäni menin himaan ja join nämä kyseiset juomat ja istuskelin vaan himassa pelaamassa, mikä on varmaan tylsin tapa käyttää alkoholia. Seuraavana päivänä mun isä oli tullut kotiin ja äitipuolelta tulikin hyvin vihaista viestiä, koska mun äitipuoli tietenkin huomasi, että täältähän puuttuu jotain. Ja totta kai hän mä kiistin, että minähän en ole tehnyt mitään, mutta täytyy kyllä kysyä, että kukas vittu muukaan se olisi kun se 15V Jusu, jolla on avaimet sinne kämppään. En mä tiedä mitä mä kelasin, ehkä vaan, että ei mun isä ollut 15-vuotias poika ikinä, ei se tiedä miten ne ajattelee. Mutta olihan se nyt ilmiselvää, kuka ne viinat otti. Tässä vaiheessa myös mun äitiä informoitiin mun tekosista, ja sitten se tuli tutkimaan mun huoneen kokonaan. Mutta kun jalluja ei löytynyt, se totesi, että mä olin varmasti myynyt ne, koska mä olisin kuollut, jos mä olisin juonut sen verran alkoholia. No, mun äiti, kuten yleensäkin, aika paljon liioittelee, koska siellä oli oikeesti semmonen ihan pieni tilkka fantapullon pohjalla. Jos te kuvittelette fantapullon, niin se oli niin kuin siinä pohjalla ehkä melkein siihen etiketin alareunaan asti, tiettekö, kun siinä on sitä läpinäkyvää aluetta. Ja eihän semmonen tapa ketään, vaikka sä tyyliin painaisit 20 kiloa. Tässä tietenkin ehkä pahinta oli se, että seuraavana päivänä me mentiin mun isälle, siellä oli joku juhlatapahtumassa, saatto olla joulu, saatto olla uusi vuosi, en kyllä oikeesti yhtään muista. Siellä muita paikalla olevia ihmisiä oli informoitu mun pienistä seikkailuista, ja mä sain osakseni aika lailla vittuilla, mutta toisaalta se oli kyllä aika ansaittua, koska olihan toi nyt aika helvetin tyhmästi tehty. Loppujen lopuksi eihän tossa ollut oikeastaan mitään ideaa, sain vaan huudot ja vittuilua. Tarinan opetus on, että hankkikaa aina hakija ja tilakkaa Jusun kanava.